No niin, morjesta. Mietin tuossa pitkään, että mistä aiheesta nyt lähtisin niinku liikkeelle tässä omalla YouTube-uralla, niin aika hyvin liittyy tähän kanavaan. Semmonen aihe tuli tuossa mieleen, että harrastuksen aloittamisen 10 kultaista sääntöä. Semmoisen mietiskelin tuossa kasaan, että mistä kannattaisi lähteä liikkeelle. Oli se sitten laji kuin laji, itsellä se on enemmän tuo kestävyysurheilupuoli, mutta käydään tässä läpi en sano lyhyesti, kun en tiedä kuinka pitkä höpötys tästä tulee, mutta 10 semmoista mun mielestä hyvää asiaa, lainausmerkeissä sääntöä, mitä kannattaa miettiä ja käydä läpi uuden harrastamisen aloittamisen kynnyksellä. Ja ykkönen on aloita maltilla, mä kirjaan ne tänne ylös. Eli ykkönen olisi aloita maltilla. Monesti uuden harrastamisen aloittaminen on mielenkiintoista ja se saattaa viedä vähän niin kuin mukanaan ja se into on niin kova, että sitä lähtee vähän niin kuin yliyrittämään ja tekemään vähän enemmän kuin ehkä omaan tasoon olisi tarkoitus. Ja siinä ei kannata pyrkiä niin kuin, varsinkin jos on ihan uusi laji itselleen, niin heti mihinkään niin kuin täydelliseen suoritukseen. Ja tokihan me ollaan kaikki ihmisinä erilaisia luonteelta, että osa meistä on tosi tuloshakuisia esimerkiksi, niin se saattaa lähteä vähän lapasesta. Mutta monesti sit se liian nopeasti aloittaminen ja määrän lisääminen YMS voi johtaa sit niinku loukkaantumisiin ja sit motivaation hiipumiseen sitä myötä, kun rasitus kasvaa liian kovaksi. No mikä sitten voisi olla toinen asia, niin kohta numero 2 voisi olla niin kun asettaa realistiset tavoitteet. Eli pistetään vaikka tonne. Aseta realistiset. Toivottavasti näistä mun harakavarpaista saa selvää, mutta onneksi mä osaan puhua. Eli määritele itsellesi saavutettavia tavoitteita, mitkä vois motivoida sua. Oli ne sitten terveyden parantaminen tai haluat juosta vaikka 5 kilometriä, pystyä juoksemaan vaikka 5 kilometriä tai oppia uimaan vaikka 400 metriä vapaa-uintia. Jne. Mieti mikä se sun niinku päätavoite siinä harrastuksen aloittamisessa voisi niinku olla. Siinä, joo. Ja sitten yksi todella tärkeä, voitaisiin mennä tuon 3. kohtaan, olisi, että nauti prosessista. Eli 3. kohta, nauti prosessista. Parannetaan. Noin. Eli varsinkin jos olet ihan harrastelijatason menijä, niin muista, ja miksei niin kuin kovemmankin tason menijä, niin kuin aina huippu-urheilijatkin sanoo, kun niissä haastatteluissa kysytään, niin moni sanoo sitä, että pyrkii nauttimaan siitä tilanteesta.
Ja sama se on niinku ihan harrastelijallekin, että valitse semmoinen harrastus itsellesi tai semmoinen laji, mistä sä oikeasti niinku nautit ja oikeasti niinku pidät. Ja sen tekeminen on mielekästä ja sä saat sen niinku luonnolliseksi osaksi omaa arkea, sen harrastamisen. Eli mikä on niinku itselleen sopiva, älä anna niinku muiden hirveästi vaikuttaa siihen sun omaan sisäiseen niinku ajatteluun siitä, että mikä se laji voisi sulle itselle niinku olla niinku hyvä. Hyvä. Sitten kohta 4 voisi olla ole armollinen itsellesi. Eli 4. kohta pistetään, että ole armollinen. Eli aina kun uuden harrastuksen aloittaa, niin se vie aikaa. Oli se sitten juoksu, uinti, pyöräily, voimaharjoittelu, tempaus, mikä tahansa, mikä vaatii jotain tekniikkaa, kunnon kehittymistä yms, niin ajattele heti alussa se niin kuin omaan päähäsi on niin, että se vie tietyn määrän aikaa, eli ette turhaudu heti alkuun siihen, että sä et opi jotain tiettyä juttua. Esimerkiksi itse paljon nykyään uintivalmentavana, niin paljon huomaa just sitä, että varsinkin aikuisiällä sen oppiminen vaatii ihan hirveästi aikaa. Se ei vaan niin kuin lähe heti ihan luonnostaan. Mä toitotankin paljon just sitä, että antakaa sille aikaa, että sen oppiminen, se tekniikan oppiminen vie ihan hirveästi aikaa, kun siinä on niin paljon elementtejä, mitä tarvii niin kuin, opetella. Ja sitten toinen on se, että älä vertaa itseäsi kehenkään toiseen. Meillä on kaikilla omat lähtökohdat, me ollaan erilaisia oppimaan yms, niin älä vertaa itseäsi muihin ja siihen, että miksi et vaikka kehity samaa tahtia kuin joku toinen. Ja sitten on myös se, että siksi harjoitellaan, että opitaan, ja jos sä epäonnistut harjoituksessa, niin älä pelkää sitä epäonnistumista. Jos et sä uskalla kokeilla jotain tiettyä asiaa, niin et sä voi koskaan mitään oppiakaan. Eli mentaalisesti niinku, semmoinen ajatusmaailma justiinsa, että älä pelkää sitä, että jos sä epäonnistut siinä harjoituksessa. Ja sitten sen harjoittelun niinku, jatkuvuus ja kärsivällisyys on niinku avainasemassa myös tässä ja niinku tässä 3. kohdassakin. Pätee aika lailla niinku molempiin. No sitten 5. kohta voisi olla, että tee harrastuksesta rutiini. Tee harrastuksesta rutiini. Loppuu kohta taulustakin tila kesken, mutta katsotaan. Eli meitä on monenlaisessa elämäntilanteessa olevia ihmisiä, on kiireisiä työihmisiä, on perheellisiä, joilla on paljon töitä yms, niin aikatauluta ne harrastukset ja työ- ja perhemenot niin sille itselleen sopivasti, niin sit niin kuin harrastuksesta tulee niin kuin helpommin rutiini. Eli älä, niin kuin täälläkin jo tämä 1. kohta liittyy myös tähän, että aloita maltilla. Ja sitten varsinkin, jos olet perheellinen naimisissa oleva ihminen, niin
istu se vaimon kanssa alas, kattokaa kalenterit läpi ja tehkää yhdessä sitä suunnitelmaa, että miten se harrastus voisi sun kohdalla onnistua ja miten siitä saataisiin sulle rutiini. Siinä on jo 5 kohtaa käyty läpi. Kohta numero 6. Panosta oikeaan varustukseen ja varusteisiin. No, tää on semmoinen asia, mitä mäkin monelle uudelle aloittelevalle harrastajalle sanon, että heti alkuun, jos kysytään multa varusteista, vaikka uinnin apuvälineistä, pyöristä, juoksukengistä, yms, mitä se niin kuin harrastukseen liittyy. Lähinnä nyt itse puhun omalta kohdalta niin kuin triathlonin näkökulmasta, mutta heti alkuun, jos laji on sulle vieras vielä, niin ei kannata ihan hirveästi panostaa niihin varusteisiin vielä. Käytettyjä saa halvalla ja niin poispäin, niin kokeile ensin sitä harrastusta ja katso, niin onko se sulle sopiva harrastus. Tuleeko siitä sulle semmoinen hyvä fiilis ja semmoinen, että sun tekee mieli sitä harrastaa enemmänkin. Siinä kohtaa tulee tämä 6. kohta kun saat sen päätöksen niin sanotusti itsellesi tehnyt, että okei, tää on se mun laji, mitä mä haluan harrastaa. Niin sitten tullaan tähän 6. kohtaan, eli itselleen sopiviin niin kun varusteisiin kannattaa satsata, koska se tekee siitä harrastamisesta sit taas mukavampaa ja turvallisempaa. Eli jos se nyt vaikka on pyöräily, niin vähän niin kuin kunnollinen pyörä siihen harjoitteluun, tai jos on juoksu, niin kunnolliset juoksukengät, mitkä on sun jalkaan sopivat, sun pronaatioon sopivat, juoksuvaatteet, mitkä ei hierrä ja kierrä, mitkä on mukavat päällä, niin kuin tämmöisiä yksinkertaisia asioita. En tällä nyt niin kuin tarkoita sitä, että siihen tarvitsisi ruveta satoja tai tuhansia euroja niin kuin panostamaan niihin varusteisiin, vaan enemmänkin just se, että ne on sulle niin kuin mukavia, mikä edesauttaa sua sen lajin niin kuin mukavuuden kannalta. No sitten 7. kohta voisi olla hanki tukea ja seuraa. 7 voisi olla hanki tukea ja seuraa. Hanski. Ei ollut Anna Hanski, vaan hanki tukea ja seuraa. Noin, tuli vähän suttunen, mutta eiköhän se siitä. Tällä tarkoitan sitä, että olisi sitten joku yhteisö tai niin kuin valmentaja tai joku niin kuin seura, mikä auttaa sua pitämään motivaatiota yllä sen harrastuksen kanssa. Ryhmässä harrastuminen lisää yleensä sitä sitoutumista siihen lajiin ja tuo paljon uusia ystäviä, mitkä myös yleensä kannustaa sua harjoituksissa, tai jos rupeat innostut käymään kisoissa, niin kisoissa, niistä on hyvää tukea siellä kisoissa, poistaa ehkä sitä jännittämistä ja näin poispäin. Ja sitten taas, että jos se harrastaminen sen muun kiireisen elämän
ohella on vähän haastava ja ei ehkä niin kuin itsellä riitä aika perehtyä asioihin ja tuntuu silti eikä kerke käymään ehkä jossain yhteisharjoituksissa, ryhmäharjoituksissa hieneen, niin siinä kohtaa se valmentaja voisi olla sellainen hyvä niin kuin tuki siihen harjoitteluun, eli hän voisi auttaa siihen, miten sitä harjoitusta viedään eteenpäin. Hän tekee sulle ohjelmaa, jne. Ja tukee sitten, kun sulla on sellaisia vaikeampia kohtia siellä harjoittelussa tai muussa elämäntilanteessa. Sitä varten meitä valmentajia on, että me autetaan ihmisiä siinä harrastuksen viemisessä eteenpäin ja sillä että se tuntuisi mielekkäältä ja just se, että se saattaa olla helpompaa, kun ei tarvitse itse miettiä niitä treenejä, että mitä sitä tänään tekisi tai jotain muuta vastaavaa. Hyvä, sitten tullaan erittäin tärkeäseen kohtaan, eli kohta numero 8, huolehdi palautumisesta. Tämä on todella tärkeä kohta. Mä pistän vaan tänne, että palautuminen. Ja pistetään oikein huutomerkillä, koska tää on aika iso juttu siinä muun arjen lomassa, tämä palautumisosio. Varsinkin tälleen niin kuin aikuisiällä siihen kannattaa kiinnittää todella paljon huomiota siihen palautumiseen. Eli niin kuin riittävästi unta, riittävästi oikeanlaista ravintoa, kevyet palauttavat päivät ja harjoitukset. Ne auttaa välttämään sua sitä ylirasitusta ja auttaa pitämään sen harjoituksen tai sen lajin, mitä sä harrastat, niin mielekkäänä. Jos ei nää ole tasapainossa, niin yleensä siellä sit rupeaa sit tapahtumaan jonkinlaista väsymystä ja tämä kolmoskohta rupeaa sieltä niinku sakkaamaan, eli tämä nautiprosessista rupeaa niinku poistumaan sieltä aika äkkiä. Ja sitten rupeaa sakkaamaan toi rutiini, eli sitten rupeaa jäämään niinku hommaa välistä, rupeaa sairastelemaan loukkaantumisia YMS, niin se rutiini siinä katkee ja sitten se käy mentaalisesti aika vaikeaksi myös se homma. Hyvä. Joo, ja sitten valmentaja on hyvä apu. Olit sä sitten jossain seurassa YMS, niin kannattaa kysyä apuja ja näin, että mikä nyt mahtaa olla syynä. Yleensä valmentajat tietää aika hyvin ammattivalmentajat varsinkin, että mitkä ne syyt voivat olla. Ne osaa kysellä sulta oikeita kysymyksiä, millä pystyy hakemaan sitä syytä siihen palautumisen sakkaamiseen. Sitten kohta 9, mihin mä saisin sen mahtumaan. Pistetään tonne tilaa vähän. Pistetään kohta 9 tänne ylös. Eli kuuntele kehoa. Eli tämä liittyy aika vahvasti kohta 9 myös tänne kohta 8. Eli kuuntele kehoa tarkoittaa sitä, että jos rupeaa tulemaan niin kuin särkyjä, uudenlaisia särkyjä tai kipuja ja väsymystä, niihin kannattaa niihin signaaleihin reagoida
jollain tapaa ajoissa, jotta ne ei mene niin kuin liian pitkälle ja sit sä et pääse eroon niistä vaivoista niin kuin ollenkaan. Eli tullaan sitten myös tähän niin kuin taas tähän kohta 2 ja 1, eli aloita maltilla, aseta realistiset tavoitteet. Eli jos lähdetään liian kovaa ja jos tavoitteet on omaan kuntoon ja jaksamiseen nähden liian suuret, niin yleensä sit rupeaa tulemaan niitä kaiken maailman vammoja ja vaivoja. Ja sitten tullaan sitten taas rupee tänne kohta 5, että sitten se rutiini rupeaa katkeamaan, kun niitä rupeaa pitkittymään, ne vaivat rupeaa pitkittymään ja ne estää sun harrastuksen jatkamisen ja taas ollaan tosi vaikeassa tilanteessa siellä mentaalisella puolella, kun ei pysty harrastamaan sitä lajia, mistä niin kuin nauttii. No sitten tullaan viimeiseen kohtaan, kohta 10, on muista ilo ja uteliaisuus. Tääkin voisi olla niin kuin oikein huutomerkillä. Muista ilo, huutomerkki. Ja vielä tonne viivat niin kuin alle, niin oikein alleviivataan. Eli se harrastuksen ei pidä olla niin kuin, tai ei tarvitse olla niin kuin suorittamista niin muista pitää hauskaa siellä harjoituksissa, kisoissa, reeneissä ja kokeile erilaisia asioita ja nauti siitä lajin niin kuin oppimisesta, sen uuden oppimisesta, sen harrastuksen mukana, se pitää myös sitten ton kohta 5, eli niin kuin sen rutiinin yllä. Siinä 10 asiaa, mitä itsellä tuli mieleen ensimmäisenä uuden harrastuksen niin kuin aloittamisesta. Eli kerrataan vielä nopeasti läpi. 1, aloita maltilla. 2, aseta realistiset tavoitteet omaan elämään ja kuntoon nähden. Muista nauttia siitä prosessista. Ole armollinen, eli älä rupea mollaa soimaan itseäsi heti, jos joku harjoitus epäonnistuu vähän joskus silloin tällöin. Se ei mene aina niin kuin Strömsössä. Tee harrastuksesta rutiini, eli niin sanotusti jatkumo. Kohta 6, panosta varusteisiin. 7, hanki tukea ja seuraa, eli joku seura, yhteisö, valmentaja, YMS. Kohta 8, huutomerkillä palautuminen, erittäin tärkeä. Kohta 9 samoin, kuuntele kehoa, mitä se sulle kertoo se kroppa, jos siinä rupeaa tulee särkyä, jos jatkuvasti on kipeänä, YMS juttuja. Kyllä se yleensä kertoo se kroppa sulle jotain, että kaikki ei ole kunnossa. Ja sitten kohta 10, muista iloita ja nauttia siitä harrastamisesta. Se on meillä aikuisharrastajilla, niin kuin itsekin koen itseni olevan, niin erittäin tärkeä pointti. Se pitää olla hauskaa sen harrastamisen ja siitä pitää tulla iloa ja energiaa, eikä vaan viedä sitä energiaa sulta pois. Hyvä. Tässä oli episodi 1, eli 10 kultaista sääntöä harrastamisen aloittamiseen ja tästä lähdetään liikkeelle ja katsotaan mikä seuraava episodi sit voisi olla. Pistä kommentti, mitä tykkäsit videosta, oliko tästä sulle apua, pistä ideoita, aiheita, mikä voisi olla vaikka episodi 2 aihe.
Mä sain jo pyyntöjä omasta ruokavaliosta, omasta syömisestä YMS. Se on tulossa jossain kohtaa, mutta ei ihan heti seuraavana, vaan lähdetään tästä pikkuhiljaa katselemaan näitä teemoja. Hyvä, ei mitään. Pistä tiliseurantaa, pistä jakoa. Nähdään seuraavassa episodissa. Moro!